Moi, se on Niilo täällä pelaamassa Minecraftia. Ja Hunger Gamesia. Mennään vaikka tohon. Tää on tosiaan mun toinen video. Ja. Toinen video ja sellaista. Ja nyt vaan odotellaan, kun peli alkaa. Jäätä. No niin. Go! Oi mitkä komaat. Pööveli. Hui, ei saa tukehtua. Niin tuoltakin löytyy hirveästi chestiä. Op, pööveli. Mitkä kamat. Äkkiä pois täältä. Nyt otan minun kivimiekkani ja lähden taistoon. Ei, rauta on aina parempaa. Hei. Tuolla on chesti, pööveli. Ui. Miten hitossa tonne vois päällä? Nyt mä tajusin. Parkour. Eiku. Hui, ei parkour. Ahaa. Älä nyt lähde juoksee. Indie Steve, I am your friend. Varmaan tolla joku timanttimekkaa. Mä silleen puumiekalla silleen. Mä oon parempi kuin sä. Where are you? Indie Steve. Sieltä löytyi fish. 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 Se kävi tuolla. Tulee alas sieltä. Ei oo nuolia pööveli. Menes nyt siitä. Oltiin ensin jäämaassa. Lataa. I like this. Mä droppaan tavaroita tuolta ylhäältä. I dropping things. Onks täällä edes chestiä? Minä kun vähän luulin, että täällä on chesti.
Jiu. Sinne meni. Syödessä on kiva hyppiä. Viittiinkö? Kyllähän, ei todellakaan viiti täältä hypätä. Viittisikö tonne hypätä? Kyllä me viititään. Sillä jos mä osun tohon. Ei se ihan niin hyvin mennytkään. Ja täällä taas tänään Niilo. Ja nyt me pelataan ainakin Hypixelia. Hypixelia. Se on maailman mullistava ja mahtava peli. Kohta pitää lopettaa sillä pitää lähteä yhteen paikkaan nimeltä mainitsemattomaan paikkaan eli kouluun. Ei mitään Enderspliffia vaan Creeper Attack. Ja sitten täällä ei olekaan ketään. No, se oli Niilo täällä. Se oli Niilo täällä. Moikka!